lapset, jos teillä on isoveli ja se yllyttää teille syömään chiliä, älkää missään nimessä tehdä sitä. Vähän. Kokonaan. Kato. Palvelu veto. Laitan nyt joku raha veto, että mä Bolivia hyödyn tästä jotain. Mä hyödyn tästä jotain, että mä syön tämän. Katsotaan. Ei, mutta annat mulle rahaa. 5 euroa. No saat sikku mulla. Hyvä. Jos pureskelet sen kunnolla. Mua jännyskättää. Tällä on niin pieni Noni. Kivi. Kokonaan suuhun ja pureskelet menemään. Tässä maito oli sulle. Ei tuu jälkipolle. Se on silleen, on se jäätipalli, mut vit... Mitä maittuna? Se niinku kirveenä. Älä vielä juo maitoa. No sehän on kaksi äänsä. Liästä tulee suusta. Joku hikoilee. Ois saatan. Ei pysty olemaan kauan ilman maitoa. Oi pöi! Kauan hei. Ota täällä. Saat kusipää. Ota lisää matkaa. Onks siellä maitoa vielä? Ei saata! Pohtaa pitusti, oi saatana. No. Syö itse toi! Lapset, jos teillä on isoveli ja se yllyttää teille syömään chiliä, älkää missään nimessä tehdä sitä.